on Nälkäinen. Joo, se on nälkäinen. Mitä se on nälkäinen ruotsiksi? Mä tiedän svelta. No se ei oo oikeastaan, sit sä oot jo ihan kuoleman nälkäinen. Ahaa. Sit sä oot ollut tosi pitkään ilman ruokaa. Joo. Mut jos sä oot silleen vaan sopivasti nälkäinen. Mä tiedän. Hungrig. Mitä? Hungrig. No, ring pengar! Joo, mutta sieltä otetaan pois yksi D-kirja ja laitetaan G-tilalle, niin sit siitä tulee hungrig. Se kuulostaa vähän samalta. Hungringe. Saatat sieltä välistä sen D-kirjaimen pois. Jos sä kirjoitat sen sanan, niin sitten siitä tulee hungrig. Hungrig. Meni taas liian vaikeaksi. Menikö vaikeaksi? Meni liian vaikeaksi. Sitten se voi olla iso. Joo, karhu voi olla iso. Mikäs on iso ruotsiksi? Stor. Stor. Jaha. Stor on iso. Mutta se on oolle kirjoitettu. Joo, se kirjoitetaan oolla, mutta se lausutaan lausutaan uuksi usein. Jos siellä on ruotsalainen o, se A-näköinen, missä on se pölkyrä siellä päällä, niin silloin se lausutaan usein uuksi. Ai jaa. Esimerkiksi, jos sä sanot vaikka Åke, joka on miehen nimi, niin se lausutaan ooksi silloin. Just Niin. Joo, Ja joo. kirjoitetaan ruotsalaisella Mutta kun tää oolla. on sitä on. Joo, se on o, mutta se lausutaan usein uuksi. Ja tämmönen Eikä. Joo, ja sit u on usein y. Ei nyt. Se on ihan... Mutta jos me nyt jatketaan kuitenkin siitä karhusta, niin miten sanotaan yksi suuri, vahva karhu? En. Niin mikä se vahva oli? Mikä se vahva on? Mikä En se mä on vahva? tiedä. En mä tiedä. No, jos sä ajattelet, miten sä sanot, että jos sä menet baariin Niin. ja sit sä haluat tilata siellä olutta, Niin. niin mitä sä sit sanot? Jos sä haluat tilata yhden vahvan oluen, Joo! niin mitä sä Erstorstad! Joo, ihan oikein. Joo. Mut mikä se, jos sä sanot yksi suuri, voimakas karhu? En stor. Joo, Erstorstad! Mut jos sä laitat sen karhun sinne loppuun, aloitat sillä en-sanalla. En. Stor, stark, Joo. björn. Ihan oikein. Sieltä se tuli. Joo. Ja senhän voi laittaa siihen, että meiltähän löytyy sitä karhuolutta. Karhuolut. Karhuolo. Karhuolut. Se maistuu hyvin. No niin, eli se on se björn. Aha. Joo. No nyt mä muistan. Nyt sä muistat, hyvä muistaa. Mut jos karhu on nälkäinen, Niin, jos karhu on silloin se pitää nälkäinen, syödä. silloin se pitää syödä. Mikäs se nälkäinen oli? Hungrig. Hungrig. Hungry. Ja sitten kun syödään, mitä se on syödä ruotsiksi? Ota. Ota. Ei, eta. Äta. Se on syödä. Ja tästä päästäänkin hyvin. Ruotsin kielessä löytyy epäsäännöllisiä verbejä, jolloin verbillä on 4 eri muotoa. Se ei taivu minkään säännön mukaan. No, ei näköjään. Ei, niin löytyy valitettavasti paljon semmoisia Tässä on verbejä. ihan- Nämä pitää vaan opetella. Tässä on kyllä mennyt Ja ihan silloin, jos sä syöt, niin miten sä sanot, että minä syön? Eta. Ja eta. Laitetaan R sinne loppuun. Ja eta. Jag äter. Hä? Joo. Sä sanot, Minkä takia? no, Eta. se taipuu, se oli just se epäsäännöllinen verbi, nyt se taipuu sillä tavalla, että sä sanot, että jag äter. Ja se on nyt se presens, se tarkoittaa sitä, että sä teet sitä just parasta aikaa. Mitäs sä aiot syödä tänään? Köttbullar. Miten sä sanot, että minä syön lihapullia? Mitenkäs se nyt? Mä tiedän. Jag äter köttbullar. Jag äter köttbullar. Ja jos sä sanot tänään, Niin. No kyllä mä tänään syön kyllä. Nälkä tässä tulee lähemmästäkin. Tai jos sä sanot, että minä söin eilen lihapullia, Miten mä syön? mutta jos eilen, niin sä söit lihapullia eilen. En tiedä. En tiedä. Nyt se on se. Minä, joo,
Mutta jos sä söit niitä Köttbullar. eilen. Igår. Nyt sä sanoit, että sä söit niitä tänään. Igår. Igår, se on ihan oikein, se on eilen. Mutta jos sä söit niitä eilen, silloin sun pitää sanoa se verbi siinä imperfektistä mennyt aika. Mikä ihme? Imperfekti on mennyt aika. Sä sanot esimerkiksi, että minä söin lihapullia eilen. Jag åt köttbullar igår. Hä? Puhu. Äta, äter, åt. Ja miten sä sanot, että minä olen syönyt lihapullia En tänään? tajua. En tajua. Oikein hyvä, mistä sä sen tiesit? Mikä? Mä arvasin. Mikä? Jag har ätit köttbullar idag. Minä olen syönyt tänään lihapullia. Oho. Voi meni jo mun likaa. Sitten löytyy paljon muita semmosia verbejä, jotka on myös epäsäännöllisiä. Sulla oli ne 2 kissaa. Joo. Mitä ne kissat tekee, kun on tyytyväisiä? Ne istuu sylissä. Mitä se tekee? Kehrää. Ne kehrää. Tietääks joku, mitä kehrätään ruotsiksi? Matavasti. Olisiko se... Mitähän se voisi olla? Kissa kehrää, eli kattana. En tiedä. Kättenä. Ihan oikein alkaa ästellä. Vähän niin kuin se pyöris. Se ääni. Springer i spiral. No ei ihan, mutta sinne päin. Spinner. Mikä? Pinne. Spinner. Kissa kehrää. Pinne. Ja miten sitten jos ne Oi. Nyt soi tuo kello. Vihdoinkin ei. Mä en ymmärrä. En. Aika lopettaa tämän päivän tunti. Plus käyttö romenera. No, sä voit mennä. Mitä sä voit Mitä mennä? sä Sä voit tekisit? mennä ulos ja Romenera. sä voit mennä Mitä kävelemään. Sitten me otetaan ensi kerraksi 4 epäsäännöllistä verbiä. Ei. Juosta, En ymmärrä. springa, nukkua, Mikä? springa on juosta, nukkua, sova. Sitten otetaan se syöminen, mitä se oli? Eeta. Hyvä. Ja lopuksi vielä se kehrääminen, mitä se oli? Spinner. Spinna. Ihan oikein. Eli ensi viikolla samaan aikaan tavataan. Ei. Kiitoksia